Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Olli Hokkanen! Terve. Terve. Sä juot kokista. Ei ole tietoa, että jos niin pullo on ollut pidempään auki ja lämpimämpää. No mistäs moinen? Ei pysty juomaan. On niin hapokasta. Että sä oot tämmönen lihavaan kaveri. Mut tuliko sulle yllätyksenä, että sä oot tämmönen lihavaan kaveri? Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee silloin tällöin. Että... Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niin irti mennä kokislasiin yöksi, niin se on aamulla se ei ole enää mitään? Uintia harrastan silloin tällöin. Että... Mitä nyt niinku... Ei kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Juu. Mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 0,5 litraa 45 sekuntia. 45 sekuntia? Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Terveys ja hampaat siinä menevät, mutta isosta suppilosta ei ole vielä mennyt. Tasaisesti. Pullo on tyhjä. Se meni sinne.